Vermo-areenalla on paljon hulinaa lauantai-ravien alla. Mitä kaikkea täällä Juha Keskimaunu tapahtuu? No täällä on tätä talven ihmemaan rakentelua ja sitten huomenna käsitteeksi taitaa olla ravipäiväkin, että meillä on 7-5. Ja ravit mennään ihan hyväkuntoisella lumihiekkapintaisella, pääosin lumipintaisella radalla. Siellä on ohut jääpolanne alle ja pitkiä hokkia tarvii, mutta keli on tosi hyvä kyllä huono. Pikku pakkasta ja ehkä vähän pakkaslunta sataa, mutta luuditaan sitä pois sieltä sitä mukaan kun tulee. Selvä. No entäs sitten täällä talven ihmemaa aukeaa maanantaina. Miten ihmemaan rakennustyöt ovat edenneet? Ja oletko ollut itse niissä mukana, kuinka aktiivisesti? No joo, konehommat on tullut tehtyä tietenkin kaikki tää lumikenttä ja nuo ulkomäet ja muut. Haskireitti tähän, minkä päällä seisotaan. Tähän tulee 7,5 metriä pitkä haskirata. Tai se on nyt jo valmis enää viimeistelevä vaille. Ja hiihtolatua ja muuta. Mutta konehommia ollaan tehty tässä ja vielä tämä päivä menee. Tänään ja huomenna talakoolaiset kasailee sitten näitä eri aktiviteetteja tänne. Ja sitten toivotaan vaan hirveätä kävijämäärää tänne. Kyllä vain. Turvallisesti, vastuullisesti turvavälejä noudattaen. Juuri näin. Kiitoksia työn iloa ja hyvää ravipäivää huomiselle. Kiitos samoin.